Suklaamonni. Kato nyt tää. Oho. I love it. Miten mä... Oota, I have to relearn. Screenshot. I love CP. Ja Tää alkoi jo tää peli. Ai jaa, se alkoi. Luulen, tää oli warm up. Kun noi oli niin unintusiastic no vihollinen. Voisitko sä vähän pelaa? Come on! Mä oon lähtemässä spawnilta. Niin mäkin. Ja mä tein jotain sillä aikaa. Ei tossa spy, se on spy. Se on medic spy. se on spy. Se on medic spy. Ja vittu toi heavy kuoli. Ihan paska. Miksi siellä on center? Ja miksi sä juokset pakoon? Eetu, miksi niin paska? Sä itse kuolit, mä oon trolltier. Vittu, miksi sä oot trolltier? Tee jotain hyödyllisempää. Eetu trollaa vaan Hasan. Noni. Soldier. Trolldier. Like real man. Like a real man. Eetu, onks sä real man? Joo. Mä oon real man. Onks Halloween suunnitelmia? Dolly. Everything. Niinku mitä? Anna esimerkki. Mä kysyn sulta. Niin, mut onks sulla? Se on yksinkertainen kysymys. Yes or no? Sieltä enää. Katkes. Hasan, kuka siellä on leaderboardi alhaalla? Miks mulla ei pisteitä? On se Eetun vika, et sulle ei oo pisteitä. No ei se oo Eetun vika, mut se on aina... Kato, Hasan sai piste, ei kun ei saanut. Ei se oo niinku Eetun vika, että mä en saa pisteitä, mut se on kyllä Eetun vika, että me hävitään. Ei Mä oo sain sun sun random vika, crit ja että toi ei et saa kuollut. What is pisteitä. this? What is I'm this? ready to say. Se on hyvä, että se ei kuollu random critistä, vaan random critit on perseestä. Ei ihan, they Mikä- make game. Sähän sanoit, että tulee 20 minuutin päästä tai jotain. Tai Ai kuinka. jaa. Joo, ja miksi tää soldier tippuu? Come on. Oikeesti. This team is an embarrassment. You're part of it. Oikeesti kuulostat ihan CSGO pelaajalta. Eiks Hasan oo? Niin, mut niinku... Niiltä, keitä vastaan me ollaan pelattu. No niin, I must kill that sniper. Ouch! Se oli intentional. Hasan, miltä tuntuu kuolla Jotarolle? Eikö se on meidän tiimissä, ei mitään. Miksi sä kysyit, jos mä en ois kuollut sille? Se on hyvä kysymys. Mut mitä Hyvä kuuluu kysymys. Halloween suunnitelmiin? Ei se heavy vaan kuole. What is happening? Miten se ei kuole? Niin onks sulla Hasanit Halloween suunnitelmia vai? Niin kuin mitä? Mitä mä tekisin? No mä nyt kysy sulta, et onko vai eikö mitään? Lisäks mä jotain pimpottaa ovikelloa ja sitten sanoisin, että... Esimerkiksi Onks se on- euro? Onks euro? Onks se on euro? Mä tarvitsen euroa. Euro. Kyllä mitään rahaa kyllä. Mä mene sunkaan, en mä mene sunkaan. Hasan me pointille! Me pointille, medic, me pointille, mä oon soldier, mä en voi mennä pointille. Mä oon kuollut! Mä oon attack class ja mä en mene pointille. Niin, tää on defend game mode. Oh, miksi et saa heavy? Miksi et saa engineer? Miksi et saa demo Taas man? joku puhelin Miksi soi. et saa demolitions man? Miksi et saa mikään hyödyllinen klassi? Puhelin soi Hasan. Niin, Hasanin puhelin soi. Ei oo kyllä minun. Kenen sit? Onko se juttu rap phone? No se on plugi. Taittiks sun plugi? Kuka on mun Onko sulla plugi? erillinen puhelin? Pyry. Mä hävittiin. Ei jumalauta. Ei. Ei do it. Come on! Come on! Vittu kuka oli tässä niinku defendaamassa pointilla? Ei vittu suklaamonni. No mä kuolin mennessäni. Mä kuolin. Miksi sä kuolit? Onko se kun sä oot niin paska tässä pelissä?
Hasan, mä oon leaderboardin ylhäällä. Shut up! Leaderboardin ylhäälle ja sä vaan kuolet ja et oo hyvä tässä pelissä. Thank you! No kato nyt totakin tuolla. Defending, getting kill. Jumaleissa. I'm doing it all. GG. Missä? Miksi Hasan ragee, kun sillä oli vähiten meistä pisteitä? Mä olin medic. Se valittaa muille. Ei se oo syy, Hasan, come on. Sä olit monta eli sä olit vaan lopuksi. Pysytään tässä. Mennään taas Joo. upwardiin. Hasan, miksi sä rakeet niin paljon oikeesti? Mitä vittua? Mitä? Mitä? Miksi sä laittaa epäasiattomia asioita? Mitä? Onko nyt niitä Halloween-suunnitelmia? En mä tiedä. Miksi sä pukeudut Halloweenina? Niin. Varmaan sinuks. Ok. No En mä oikeastaan haluis, ei oo Mitä- suunnitelmia. Miten sä pukeudut Leoks? Niinku mitä siihen kuuluu siihen outfittiin? Mä laitan sen paidan ja sen lasit ja sen housut päälle. Ja sit mä Ai niinku sen omat vai niinku resemble? Niin käykö sä hakee ennen mun luota? en mä oo vielä ajatellut. Well. No Miku, miksikä sä aiot pukeutua Halloweenin? Hiding behind the trees. What do I Ja see? kato sieltä se. Haha. Haha, mä tiedän mistä toi on. Aha. Onks tässä kautta kuolla? Miksei se Mitä? kuole? Miksi et sä voi tappaa sitä? Miksi et sä voit tappaa sitä? Mä oon medic. Mä hiilaan sua. Ei Mä tää oo oon- mitään syy. Mä oon se, joka pitää sua elossa. Anteeksi mitä? Miksikä sä aiot pukeutua Halloweenin? Pimpix. Oota. Joko Pimp, se mun GTA-hahmo. Tai se mä oonkin corpse painti, tai se mä otan ton mun joku roubi. Okei. Eli niinku Kato, peru. sä et pysty tänne parkouraa. You don't know Mitä? how. Sä et pääse ton. Ai enkä. Not my dick. I stand with my boy till the end. Ai en osaa. No toi nyt oli huijausta. Mikä? No et Se sä on vähän jealous. No hei, mä en tein sen parempi. Hasan, osta Escape from Tarkov, please. Miks? Se ei oo... Jos sä ostat, mä ostan sen. Jos sä on ostat, vain mä joku- ostan sen. Jos sä ostat, mä ostan sen. Se on joku 100 sen Jos vaan. sä ostat sen, mä ostan sen.